Pihapuutarhuri Tampere. Kuten näemme, 5. lokakuuta on jo tuonut ruskan värit ja osa lehdistä on jo putoillut. Mikäli tarvitsette pihoihin haravointiapua kaupunkialueella, maaseudulla, pihapuiden leikkauksia, pihapuiden kaatoja, ottakaa yhteyttä. Toimimme Tampereen talousalueella ja katselemme päivittäin aamuisin ja päivän mittaan sähköpostia talonmiespalvelu@gmail.com. Olemme käytettävissä hyvinkin lyhyellä varoitusajalla. Saamme aamusta sähköpostia, niin voimme olla jo illalla luonanne tai jopa saman tien. Mutta mieluummin tilaukset niin, että joko huomenna, ylihuomenna tai viikonloppuna. Ja mieluummin sateettomaan aikaan on mukavampi tehdä näin aurinkoisena ilmana hommia kuin kastua litimäräksi. Yhteystiedot videolla ja blogissa Talonmiespalvelu Tampere, Pirkanmaa. Se on moro. Terveiset yliopiston rantamaiset.